Niin, pitkästä aikaa video. Ei oikein kerinnyt eikä jaksanut. Mä oon niin saatana väsynyt olla. Mutta ei oikein jaksanut tehdä mitään. Ja tuo. Nyt olisi tämmöstä hommaa. Kaverilta osti tommosen vanha Aquaran veneen ja tuli juttuun vaan, että olisi kiva joku paatti pitkästä aikaa. Ja mä olin vaan sata varma, että tuo oli tuulilasin vene aikoinaan, kun mä oon se kaveri pihas nähnyt, mutta eipä ollut. Kiva tommonen kaksipulpettinen tukeva paatti. Ne vähän turha iso 55 heppäinen tuo kone ja nyt kun siellä vielä tuo pikkukone, niin se on vähän tommonen takapainoinen, mutta mä nyt lähdin sitä testailemaan, että pääseekö mä sillä yksi liikenteeseen ja millain. Ja vaatiiko jotain kikkailuja, mutta vähän semmoista veneeseen tutustumista nyt, mutta voi olla, että tuo perhe tulee vielä tänään ja vaimo, siskon lapset, niin vähän pääsis ajelluttaa niitä. Katellaan jossain vaiheessa vähän tarkemmin tuota potskia. Tuo Mänttöluodon telakkaa. Siinä on Reposaaren kalasatama. Vähän tämmöstä retrotekniikkaa. Tuo kaiku ei nyt ihan piir paikkaa kyllä, mitä se näyttää. Mutta sitten on tommonen pilkkikaiku mulla siinä ja sitten on tommonen retro kepsikompassi. Siinä on Kallon aallomurta ja tuo Reposaaren aallomurtaja. Tai ei tuo itse asiassa. Ei kompa. Joo, tuo Reposaaren aallomurtaja.